Moi kaikki! Mä ajattelin kuvata tällaisen videon, jossa mä näytän teille miten tehdä YouTube-kanava, koska mun yksi kaveri pyysi. Joten eiköhän tehdä sellainen video siis. Ekana sun pitää kumminkin mennä YouTubeen. Sitten sun pitää panna kirjaudu sisään. Hetki pieni. No niin. Eli tästä painat lisätili. Tänne tulee tällainen ihme. Sitten paina luo tili. Sitten pitää ottaa noin. Sitten paat tonne nimen. Teen vaikka nyt jonkun randomin vaikka Keppi. Hevonen. Sitten mä paan vaikka tähän keppis.mail. Mail.com. Pannaan vaikka näin. Mail. Niin. No, eikö näköisiä tule. Keppis Kepparinen. Ai. Niin, teille pitäisi olla varmaan tällainen, ellei tällä ole, haluatte uuden. Sitten nyt mä paan keppinen @mail.com. Sori. Panan saliksi. No, te voitte panna oman saliksen. Noin. Kansaisit. Ja jos tuutte vähän nuoria, en osaa taaskaan puhua, ja nuoria, niin te kirjoitatte vaan niinku joku randomi paras olisi mun mielestä vaikkapa 2000. Noin. Online, koska online. Varmaan koita. Ehkä. Katsotaan kohta. Suuri. Näin. Sitten kirjoitetaan tai sitä mitä tuossa lukee. Hyväksyn Google-käyttöehdot ja tietosuojakäytännöt. Noin. Eli nimi. Ja tuohon sukunimi, ellei te halua jotain eri nimeä kuin omaa nimeä. Nimittäin mullakin on eri nimi. Sitten tuohon sukumaili. Tai jos sulla on joku muu, niin se. Sitten salikset. Sä sanot sitten tänne tää niin. Jos on ihan nuori, niin vähän puhetta olisit vanhempi. Jos oot jotain 12, niin paat sit ihan oman iän. Sitten jos oot nainen, niin paat nainen. Jos oot mies, niin mies. Jos oot muu, niin muu. Sitten on sun anteeksi. Oikein mail tai sähköposti onkaan. Tuon voi panna jos haluaa, mutta sit pitää panna puhelinnumero.
Sitten tänne pitää kirjoittaa tää ja tänne se sijainti, missä se, tai niin, se asuu. Ja niin minä olen ainakin Suomessa, yleensä vaan suomalaiset katsoo näitä videoita. Sitten hyväksyn Google-käyttöehdot ja tietosuojaa käytän, no niin, sekin pitää hyväksyä. Sitten seuraava vaihe. Noniin. Sitten tuohon voi lisätä jo valokuvan, jos haluaa. Sitten luo oma profiili. Noin. Nyt sitten niin hetken. Nyt sulla on kanava. Silleen. Joo. Noniin. Ja tässä oli taas karamelli ja moikka!